No niin, pääpäivä. Tervetuloa viimeisen videon pariin tästä saakasta. Samul Al-Wasabi ratissa. Joo, kyllä. Auto vaihtui toissa päivänä, vai eilikö se vaihtui? Ei täällä menee enää meidän vuorokaudet, menee niinku... Toissa päivänä se taisi. Joo. Nyt meillä on Ford. Joo. Taivaspaikka on saatu. Ajetaan Fordilla. Mutta ihan kiva peli. Mikä tää oli? On. 150 F siis. Joo, joku pensakoneinen F150 ja näyttäisi olevan 28 000 ajettu ja on kyllä erittäin positiivinen kokemus niin tämmönen auto. Nyt mennään kattoo kisoja. Kisapäivä tilalla Al-Swayhaniin. Joo, ja me ollaan taas väärällä kaistalla, mutta onneksi tuohon vapautui heti. Ja voi röyhkeästi tuohon. Pari tuntia ajomatkaa. Ei oo kun... No 164 toi näyttää kyllä kilsoissakin. Joo. Se on niinku Abu Dhabista sisämaahan päin käytännössä Alainia kohti, että Keskellä ei mitään. Joo, se on keskellä ei mitään. Abu Dhabista on lentokentältä 40 minuuttia ajomatka sinne. Siellä ei ole yhtään mitään muuta kuin se kisapaikka ja hiekkakiihdytyskisa ja tämmönen drifting rata-alue ja sitten on oliko se, me katsottiin kartasta, että se oli joku 3 kilometrin pätkä se, missä ne ajaa sitä 800 metriä. Sinne mennään. Se on huoltoasema suurin piirtein 3 kilometrin päässä. Se on ainoa mitä siellä on niinku radan lisäksi. Se on tapahtumapuisto. Joo. Mennään. Täällä on vähän taas jengiä ajelee miten sattuu. Raise. Toyota merkki näyttää Poolalta. Mielenkiintoista tää liikenne täällä. Pitää niinku ihan oikeasti olla tosi varuillaan koko ajan. Ja rääkkä soi kyllä kohtuu tiuhaa. Vilkku ei käytetä ja joka puolet saa ohittaa. Joo, ja se on vähän... Täällähän sakko menee tietenkin kameroista ja muista niin suoraan auto-omistajalle ja se on siellä niinku tyyliin minuutin sisään, että siitä on kokemusta viime vuonna kun tosin parit sakot täällä tirvasin niin. Joo. Ja tosi paljon siis noita niinku automaattikameroita on ihan niinku koko ajan tossakin tulee, en mä tiedä näkyykö sitä, katsotaan kyltti 80 kamera ja näin pois päin. Joo, ja sitten noita nopeuskylttejä, niin niitä ei välttämättä oikein tiuhaa oo, että se on niinku... Että saattaa mennä tosikin pitkiä pätkiä, että sä et tiedä, että mikä on nopeusrajoitus. Ja sit se tulee vähän niinku puskista se tilanne siinä. Joo. Mut sit taas, mikäs meidän paikallinen neuvo oli miten pitää, kun oli 120 oli rajoitus. 137. 137 saa olla. Joo. Ja se sit oli koko matkan sen verran. Joo, ja se tuli semmoiselta taholta, että mä uskon, niin ties mistä se puhuu. Oli niinku, kokemusta oli asiasta. Kokemusasiantuntija. Joo. Mutta katsotaan, me käydään nappaa tosta jotain evästä matkalla ja siellä ei ilmeisesti ole mitään siellä aavikolla. Kyllä. Joo, ei ole perinteinen eurooppalainen tapahtuma, missä on 16 nakkikioskia ja hodarikiskaa. Että siellä ei todennäköisesti ole ainakaan aikaisemmin ollut mitään ruoka- tai juoma-ostomahdollisuutta. Kaikilla on mukana se, mitä on varattuna. Ja on tosi hienoa, että tietysti tässä tulee nämä kontaktien jutut tietysti tärkeä asema, että täällä olisi täysin pihalla kaikesta, jos ei olisi tuttuja ja kontakteja. RSGn Salimi on meidät sinne kutsunut ja sinne on joku, ettei sinne varikolle edes kaikki pääse, että meillä on joku tiimijutut siellä. Joo. Katsotaan, jos päästään katselemaan vähän vehkeet lähemmin. Kyllä. Nyt me ollaan muuten kääntyvien kaistalla, Samuli. Ollaan. Ollaan. Aika yllättävää. Ei tarvitse kuin 3 kaistaa tonne oikealle päin. Matka etenee. 2000 kierrosta ja 153. Pitkä puu uudissa.
Joo. Hyvät tiet ja hyvät autot, ne pitäis tässä. Ja siis 140 rajoitus, et ei me kaahat. ...71 kilometriä ja 38 min. Perillä. Kyllä. Hienot on mestat täällä. Kiitos antaa millä leikkiä. Joo. Vaan huonoja hiekkakakkuja tulee tuosta hiekasta kyllä. No niin, Samuli. Nyt me ollaan täällä. Joo. Olemme päivän tauko vissiin nyt ollut ja Joo. Joo, mailinkin on mennyt suoraan sanottuna. Tää kiinnosti niin paljon enemmän ja eilen meni taas myöhään. Ja... joo, se on ollut muuten aikainen tai todella pitkä päivä. Mitähän me eilen mentiin? 3? Joo, suuruus. Se oli niinku aikasi. Joo. Ja eikö ne ollut 8, kun ne olisi alkanut sitten ne... vai aamulla? Puoli 8. Niin. Mutta Sitten 2 tuntia kuitenkin ajaa tänne, että, joo. tai 1,5. Toi mailihomma on vähän siitä, kun tonne ei pääse niin oikein näkee. Et sä oot siinä lähtöpaikalla ja se tavallaan mielenkiintoinen osuus olisi mun mielestä se viimeinen 200 metriä niin kun saadaan videolle ja nähdä ja muuta. Ja, niin jotenkin tää oli enemmän se juttu. Kyllä. Tää on kumminkin aika uutta ja mielenkiintoista tää. Katsotaan. Kyllä. Minä ihmettelen. Mennä. For video also. خلي الفلوس اللي بنحلك يجيبوا خلي الخط Water, everything. Yeah. Okay? Yeah. Somebody, don't shy. See the black tank? Yeah. The tire? 2006, only 8,000 kilometers. How much? We can bring it back. we get a deal That's it. See, 45, 1,600. Okay, G45. Double line. Primary it's pump gas. Secondary is methanol. Okay. The power around from 1,300 till 1,450. Yeah. We need to get this kind of car. And you have two-wheel drive and four-wheel drive. Yeah. When you will go more than 700, directly use what? Four-wheel drive. Yeah. Because if you don't use four-wheel drive, it will be wheel spin. Yeah. Samuli rakastui niin paljon noihin supersafareita, että se haluaa itselleen tollasen. Oranssi oli tosi hieno, mikä tossa oli 8000 kilsaa ajettu. Plus 1000 heppanen vehi. Hienoa. Mikäs toi 5.5200 VTC oli sitten? Se on varmaan vielä joku uudempi niitä malleja. Varmaan 2020 jotakin. Olis tää se, mikä oli tuolla testaus silloin? Joo. Toi selitti justiin noi paikalliset, tai toi Salimi tossa, että liian kuuma päivä, paljon moottorituhoja
kuulemma tosi paljon keskeytyksiä ja moottorituhoja ja ei niin kuin mitään huippuaikoja ja nopeuksia ei tullut. Joo. Et liian lämmintä, että imulämpö 100 koko ajan. Ja oliko siellä joku Audi pyörinyt jotain vai mitä? Joo, pikkusen ne maaliviivaa oli joku Audi lähtenyt pyörimään ja vissiin todella paha vahinkointi. Professionals use Finjector and so should you. Go check out finjector.com. Tämähän on keskellä aavikkoa. Tässä on siis monta kymmentä kilometriä hiekkaa. Joo, ja se on niinku välillä tuonne, kun näkee, kun tuo iso ruutu on päällä, niin sieltä tulee tuulenpuuska, niin semmonen iso hiekkapilvi, niin se menee suoraan poikittain tuosta asfaltin yli ja näkee vaan, kuinka paljon siellä on niinku sitä hietaa tuolla asfaltilla. Että kyllä vahinkoja tulee helposti ja sen takia se kiihyttäminenkin pitää olla niinku tosi tarkkaa ja varovaista. Ja sitten tietysti kun mennään yli 300, niin aerodynaaminen vastus ja kuorma on jo niin kova, että se voi lähteä sutiin ihan niinku Vastusta vastaan tavallaan. Niin. Et se on liukas ja vaarallinen rata. Tässä on aikamoinen sukkula. Joo. Joo, nehän teippaa joka ikisen raon umpeen. Että vissi on käynyt vahinkoja, pettää lukot ja muuta, ettei saa päästää tuulta tuonne alle. On se hurjaa, kun on tommosia M5 ja muita, niin pakkausteipillä vetää saumat umpeen tuo hietan ja soran päälle. Kyllä. Ei tarvii itse kynsiä pois sitä. No, niin kuin näkee, niin on vähän lähtenyt kyllä mukana, niin kuin voi arvata. Corvette parking.
Mitäs mieltä Samuli kisoista tässä kohtaa kisoja? No, mitähän sanon? Yllättävän hyvin pysyy vehkeet nipussa, ei yhtään hajonnutta ja onhan ne nopeita ja rajuja vehkeitä. Aina sitä ällistyy, kun näkee jotain tämmöstä vähän uutta. Kyllä. Oliko lyhyesti ja ytimekkäästi? Se oli lyhyesti ja ytimekkäästi. Joo. Ei nyt lähtenyt tuon parempaa. Me ollaan heti ruvettu kehittää näitä, että miksei ne tee näin ja näin, mutta Niin. vielä tiedetään asiaa Mä tarkkaan. kävin kysyä jo noka-ajoitukset kaikilta. Oliks näillä millitoleranssi? Joo, oli joo. Ai sä teet sen noin. Joo. Joo. Ei kai nyt se. Vanauttaa. Joo. Kattellahan. Joo. Miltä se on tuntunut tehdä nyt tubea vuosi? No, Mikä on ollut haasteellisin? no, Mitä sä oot oppinut? Ootko sä oppinut? mä oon oppinut niinku paljon enemmän asioita, mitä viime vuosina yhteensä, että suurin
ongelma mulle ollut niinku luoda semmoista järkevää materiaalia, mikä niinku, et siinä olisi joku logiikka siinä yleensäkin siinä niinku kuvatussa materiaalissa ja et siihen tulisi niinku, et siitä tulisi yhtenäinen tarina eikä sieltä uupuisi jotakin pätkiä väliltä tai... Niin, että ymmärtää tavallaan se kokonaisuuden, että sit ei huomaakin yhdessä vaiheessa, että sieltä puuttuu joku vähän pitää niinku hököisin. Niin, ja sitten kun meikäläisen mieli hyppii niinku asiasta toiseen niinku Salman lailla, niin se on ollut semmoinen ehkä se pahin haaste. Sitten se, että välillä kun oikein paljon, kun yksin tekee töitä ja paljon ressiä ja kiirettä, niin se energia ja motivaatio niin kuin sillä hetkellä alkaa kuvaamaan jotakin juttua tai projektia, niin sitten kun sen saa alkuun, niin sitten se menee. Mutta se, että saa niin. pääsee alkuun. Ja kyllähän tietysti mulle vaikea on se, että jotenkin se nuoruuden ja lapsuuden ja semmoinen epävarmuus on tavallaan jäänyt päälle, että on aika kriittinen sille itselle. Ja sit kun on huomannut, että paljonko saa hyvää palautetta ja viestiä, niin onkin niinku, tavallaan niinku tää on ollut tosi kasvattavaa aikaa niinku tämä Onko yllättänyt se, että sulla on aika eri tai siis tosi eri niinku aiheesta ollut sun videot. Onko yllättänyt se, että mikä että joku, missä sä oot puhunut fiiliksistä ja meiningeistä, niin se on ollutkin suosittua tai joku semmonen... Onko niinku onko ollut vaikeeta se, että niinku, tai yllättänyt, onko yllättänyt se, että niinku tietyt aiheet onkin kiinnostanut paljon, mitkä on tuntunut, että nämä ei näe nyt ehkä ketään kiinnosta? Joo, se on aina ollut niinku jännä, että joku asia tai pätkä on ajatellut, että tämä ei kiinnosta ketään, niin se onkin ollut hirveän tykätty. Taas sitten vastaavasti joku pätkä, mistä on itse oottanut, että no tämä varmaan kiinnostaa jotakin, niin sitten se ei vastaavasti olekaan välttämättä ollut se. Mutta... Se voi olla, kun joku päässyt ajaa jotain tai jos joku kisahomma, missä on niinku itse kokenut ehkä sen sit niinku tekemisvaiheessa mielekkäänä, niin sit se voi olla, että se on vaan sitä ajamista, että olisiko se mikä siinä vaikuttaa sitten. Joo, ja sitten niinku se, että jotenkin niinku se... Mulla on välillä ollut vähän niinku jo motivaatio-ongelmia niinku tässä, että se on alkanut leipiintyä siihen päivätyöhön ja muuhun. Ja sitten sun kanssa tää videoprojekti. Ja tämähän ei onnistuisi, jos mun pitäisi tehdä tää yksi. Ja tässä on ollut hirmu tärkeää, että on niinku oikeanlainen kaveri siinä, joka niinku auttaa siinä. Tää on niinku kokonaisuudessaan kyllä... Vähän joutuu välillä patistaa, mutta... Niin, joo. Ja sit nytkin, näin varmaan voi sanoa, että tää nyt, mikä viimeksi julkaistiin, se Dynolysen video, niin sä olit sitä mieltä, että kannattaa sitä julkaista ollenkaan. Joo, mä niinku emmin sitä, että siis se... Ei tarkoita nyt, että se niinku siis olisi jollain tavalla huono, mutta vähän, että onko se niinku pitkäveteinen tai onko se niinku nyt semmoinen... Joo, enemmän mä niinku vietin sitä, että pitäisikö se enemmänkin koostaa sitä kumminkin lyhyemmäksi pätkäksi ja julkaista jonkun toisen videon yhteydessä. Niin. Koska mä ajattelin, että kuinka moni sitä jaksaa kuunnella ja katsoa, vaikka siis sehän on aivan käsittämättömän hieno tarina se, että ajattelee minkä työn ne ihmiset on tehnyt sen tuotteen ja tuotemerkin ja brändin kanssa. Niin semmoinen tarina kiehtoo mua, mutta mä en aina voi tietää, että joku asia, mistä itse tykkää, niin onko se niinku muille hieno juttu. Että, kyllä. Mutta siis joo, täytyy sanoa, että jotenkin olisi ehkä kannattanut ruveta aikaisemmin niinku tekemään tätä juttua ja sillä lailla, että se olisi varmaan ollut niinku ehkä itselle. Mä oon kuitenkin pian 50 mies ja mä sanoisin näin, että mä rohkaisisin ihmisiä ja kaikkia, jotka ajattelee niinku jotain tällaista, niin lähtemään siihen ja kokeilemaan. Ei siinä menetä mitään. Ei se niinku... Onko ollut mitään merkitystä siihen, että esimerkiksi Pöytälaakson Juha asuu lähellä sua? Se, että miten Juha on saanut sen videohomman tai kehitettyä tavallaan sen siitä, että vaikeet et puhu mitään ja sitten yhtäkkiä onkin ihan mestari tekee YouTubea, niin joo. Onko se antanut yhtään boostia siihen? No on antanut ja aluksi niin mähän vihasin sitä, kun joku kuvasi mua. Mähän sanoin heti suoraan, että sä et laita tätä mihinkään. Kyllä. Että sit pikkuhiljaa niin se Dennishän se väsytystaistelu aloitti silloin aikana. Mutta sieltä Dennis on pakottanut tavallaan niihin videoihin ja se ei paljon kysele, kun se lyö se menee, niin sä et edes tiedä. Mutta joo, on se sellaista. Hienoa, ei voi muuta sanoa.
Mitä itse? Mikä on ollut pahin haaste mun kanssa toimia? Ei ole oikein semmoista niinku pahaa haastetta. Se ainut haaste on se, että niinku alussa se, että saada sut niinku vakuuttumaan siitä, tai niinku, että luota ittees, että siitä tulee ihan hyvä. Joo. Se on ehkä ollut se teknisiä asioita jotain, mutta ne nyt on teknisiä asioita. Se on niinku vaan, niitä ei opi, kun sä teet kuvat, sä teet virheitä, sä huomaat, että ei kuulu ääni, ei joku vilkkuu tai jotain. Niillähän ei voi mitään, siihen oppii, mutta ei niinku yllättävän helppoa. Eikä ollut niinku... Ei ole tarvitse tehdä oikeastaan juurikaan muutoksia videoihin, mitä ollaan kuvattu. Jotain tietysti siis, että mitä saa näkyä missäkin, mitkä on niin sitten taas sieltä niin kuin paikan puolesta, mutta niin kuin hyvin vähän mitään. Aika tosi vapaasti on saanut tehdä, et ei sinällään mielestäni meni tosi hyvin. Joo, ja mä uskon, että se tavallaan niin kuin on hyvä asia meidän kahden välillä se, että eihän me sillä lailla niin kuin tavallaan tunneta toisia. Tällä reissulla on nyt vähän varmaa, kun on Arabiemiraateissa oltu monta päivää tossa tiiviisti noin, niin, mutta se on toisaalta ollut varmasti hyvä asia, että ei ole sitä semmoista niin kuin kytköstä. Niin kuin, totta kai me on samalla kilpareissulla oltu ja näin, mutta eihän me tavallaan kumminkaan olla niin kuin, yleensä eri tiimeissä tai mut kuitenkin niin kuin silleen, että mutta joo, ei sinänsä sanotaan, että kyllähän tässä eräällä lailla on koukussa, mutta että kun meikäläinen on vähän semmonen, mähän en ole tyytyväinen oikein koskaan. Mä niin kuin koko ajan haluaisin mennä niin kuin steppi stepiltä eteenpäin ja tehdä asioita paremmin ja mielenkiintoisempia juttuja laadukkaammin ja niin poispäin. Että tekikö tässä tavallaan niin kuin taas yhden ongelman elämään lisää, että haluaa niinku sitä... Eikö se ole, että kehittyminen päättyy tyytyväisyyteen? Että... Niin. Mut joo, sit tietenkin pitää raja, että missä ottaa liikaa stressiä ja mistä ei. Joo. Mutta emme nytkin tälläkin reissulla on tullut... Me ei päästy tekemään ihan sitä, mitä meidän piti tehdä, koska vehkeet hajoaa näin poispäin, mutta sitten taas ei se vaikuttanut mihinkään niinku sen suhteen, että... Joo. Tilanteet elää, niihin pitää mennä, mutta tämähän nyt ainahan se on ollut semmoista niinku, ja varsinkin täällä silleen, go with the flow. Niin on, joo. Ei tarvitse paljon kelloa katsoa, että ei voi. Joo, se on niinku, tää on varmaan niitä ainoita reissuja, mitä mä teen niinku jatkuvasti, missä niinku mä koitin vähän sua pohjustaa, että se tapahtuu kun tapahtuu ja asiat menee niin kuin menee ja sillä lailla, että Joo. Mut se, että mä ihannoin näitä ihmisiä täällä niin Arabeissa, missä me oltiin, kun mistään ei tule oikein isoa ongelmaa. Mä en tiedä kuinka paha mokaa pitäisi tehdä, että niinku, ajoin sulttaani autolla 5 sakkoa samana päivänä. Pahimmat oli 5 minuutin välein, että ja herraa ihtiä se lähinnä nauratti vai se, että kun sanotte, kun sähköposti piippas, kun siellä tulee sakko suoraan sähköpostiin, niin joo, se tulee niinku sanotte, kuuluu niinku pipip, sitten menee 5 minuuttia pipip. Inhimillinen erä. Joo, näitä tulee joskus, siis aivan typeriä niinku. No kerrotaan nyt asiasta. Suomessa on joku 10% raja niin kuin ylinopeudessa ja Arabiemiraateissa on jollakin alueella niin, että saa olla 20 on niin kuin raja. Ja pohjustuksena vielä se, että toissapäivänä me oltiin ajamassa sinne hiekkaradalle ja noi RSG:n pojat nauroi, että hän noin hiljaa kannattaa, että 20 yli se on niinku, se on niinku, joo. Niin se pitää ajaa. Ne oli vähän niinku pahoilla, että mä ajan liian hiljaa niiden perässä, kun ne näytti tietä mulle ja ne joutuu oottelemaan mua. Ja... No, sitähän me otettiin siitä niinku vaaria. Kukaan ei vaan kertonut, että Abu Dhabissa niin se on 0. Joo, jos on 100 rajoitus ja 101, niin se on sakko. Joo. No nyt me ajettiin varmaan semmosia 1 ja 7 kilometrin tuntinopeuden ylityksiä, 5 kappaletta. Mm. Mutta se on sellaista. Joo. Asioista oppii, niin kuin tässä videon tekemisessäkin, niin joka kerta on jotakin oppia jäänyt, kun jotakin on kuvattu ja tehty ja niin poispäin.
Ensi vuodesta tulee erittäin mielenkiintoinen. Minä tuun poistuu mukavuusalueeltani ja toivotaan, että keksittäisiin jotakin, missä Juhiskin poistuu mukavuusalueelta. No nyt sä yritit jo sitä köysirata. Köysirata, mutta se oli vähän... Mä en voinut päästää sua siihen. Mä olisin kyllä... Oli vähän hazardi. Joo. Joo, katsotaan mitä keksitään. Joo, 160 kilometriä tunnissa pääeeltä. Joo. Vuoren toiselta laitaa toiselle laitaa. Joko se on... Mä siirryn ratin taakse ja sä kuvaat, tai... Itse asiassa se mikä meidän pitää tehdä, se oli jossain pyynnössä, että sun pitää ajaa oikeanpuolista autoa, eli sun pitää ajaa GTR joku päivä. Siitä ei kyllä tuu mitään. Katsotaan, ei koe mitään halvempaa postiautoa, vanhaa kädiä tai Mä luulen, että sä saat kohta silleen, pitäisikö laittaa 8 HP, ettei tarvitse vaihtaa vaihteita sieltä oven puolesta. Joo. Mut joo, katsotaan mitä keksitään. Uusia Kyllä. juttuja ja erilaisia Niin. Ehkä välillä tuntuu, kun on monien tiimien videoilla ja sitten tekee itse videoita, niin välillä tulee itselle semmoinen tunne jo tavallaan, että on niinku liikaakin siinä, että pitää vähän miettiä ja järkeistää sitä, että onko se niinku edes tiimeillekään järkevää tavallaan, että itse tai minua näkyy niin paljon siellä, että niinku, katsotaan mitä sen suhteen jatkossa tapahtuu. Ulkomaille hommia. Ulkomaille juttuja, se olisi niinku... Se on varmaan se, mihin Se olisi lähellä sydäntä. ja katsotaan. Joo, hienoja projekteja on tulossa Etelä-Eurooppaan. Moottoria myyty ja pitäisi mennä säätämään ja testeihin mukaan ja niin poispäin. Nimiä en lähde tässä mainitteen, mutta semmosia juttuja on tulossa ja muuta. Että varmaan ne olisi ehkä semmosia. Ja vois kuvata niin kuin enemmän sitä. Tällä reissulla on nyt vähän sitä matkustamista ja kaikkea siellä paikan päällä jo niin kuin keskityttiin. Joku voi pettyä, että nyt ei ole niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, 20% ajamista tai sitten on 30% ehkä semmoista tallijuttua vähän, mutta niin kuin, ehkä enemmän semmoista niin kuin yleismaailmallista höpöttämistä mestoista ja paikoista ja nyt me päästiin niin ei pystytty monessakaan paikkaa kuvaamaan, missä ollaan käyty ja mitä ollaan tehty. Joo. Kokemus. Huikeita juttuja ja huikea äijä on Sulttaani ja samaten RSG:n porukka. Joo, RSG:lle iso kiitos. Joo, oltiin aika lailla niinku, tietysti joka kerta kun mä oon tonne mennyt, niin tuntuu niinku, että niinku sitä arvostetaan kun sinne menee ja ei se tälläkään kertaa pettymystä tuottanut, että kun sä johonkin meet, niin ihan sama mihin, niin rannekkeet tai liput tuodaan ja näytetään missä on kylmät juomat ja kerrotaan, niin kuin esitetään asiat suoraan niin, että sä oot niin kuin meidän tiimiä ja porukkaa ja sulla on vapaa pääsy mihin sä niin kuin vaan haluat mennä. Kyllä. Se oli vähän niin kuin Juhiksellekin, niin kävellään hiekkakiihdytysradan lähtöön, niin sieltä tulee joku mediapuolen henkilö ja joo, tuupa tänne, että haetaan sulle medialiivit. Ja... Joo, ihan niinku, emme niitä niinku mihinkään olisi tarvinnut periaatteessa, mutta se oli vaan, joo. Tuossa on liivi ja kuvaili. Kiitos. Joo, mut sellaista tältä reissulta. Nyt ollaan tosin Dubai lentokentällä ja lento lähtee parin tunnin päästä. Ei, kun tunnin päästä. Tunnin päästä. 2 tunnin päästä ollaan myöhässä. Joo, puolen tunnin päästä on boardingi. Ja aamu 6 on Helsingissä ja voidaan sen verran valottaa, että tulevaa vuotta niin menen hakemaan moottoria ja vaihelaatikkoa ja alustaa ja muita asioita huollosta ja muutostöistä ja sovitustöistä ja ehkä niille keksitään jotain käyttöä. Niille saattaa olla joku paikka, mihin ne menee. Joo. Mutta jäähän siitä vielä kuulolle ja mehän voitais toi Juhis järjestää johonkin jokkisauton rattiin. Kisa, ostopaikka. Mitä mun pitäisi ajaa? En tiedä, jotain takatuupparia, mikä on oikein surkea ja pomppii keulasta. Mulla on ollut lada. Maailman paras talvia. Kyllä. Joo. Ihan loistava. Kyllä. Mä oon kyllä, niin. Mä oon vähän nelivetomiehiä, mutta ehkä mä jokkista pystyn kokeilemaan. Joku semmonen 70 % taka-akselipaino ja 30 % etuakselipaino ja moottori perseessä ja hitsi lukolla, niin kokeillaan. mut joo. Ei mitään. Jäähän kuulolle.
Mites se menikään? Kauniita unia ja kampiakseni kuvia. Eikö se oli, että hyvää yötä, kauniita unia ja katkenneen kiertokangen kuvia. Oli meikäläisen sanonta, kun mentiin hallilta pikku eksoduksen jälkeen hotellille ja nukkumaan, niin pikku naururöhäisys kuului sieltä viereiseltä petiltä, kun toivotin hyvät työt. Kyllä. Kyllä se siitä. Yes. Kiitos ja hei. Palaamisiin.